aivot koettaa sitä epävarmuutta myös sitten niin kuin omasta persoonasta ja minuudesta ja uskomuksista se siivota pois sillä tavalla, että kultataan niitä uskomuksia, että tämä on totta, tämä on totta, tämä on totta ja tämä on totta. Että ei pidetä siellä semmoisia niin kuin todennäköisyyslukuja mielessä, että ehkä tämä mun uskomus on niin kuin puoliksi totta ja puoliksi valetta, vaan vähän niin kuin säästetään sitä kuormaa ja tiedon käsittely noin virtaa sillä, että pidetään asioita joko tosina tai väärinä. Ja. Mut eikö myös sekin voi olla haitallista, siellä jollain tavalla toiminnallisesti dysfunktionaalista, se, että on liian jumittautunut omiin uskomuksiinsa. Totta kai se on niin kuin haitallista ja siitähän aika paljon syntyykin erilaista psyykkistä kurjuutta ja harmia ihmisille, että he ei pysty muuttumaan tai vaihtamaan niitä ajatuksia. Mä tarkoitinkin lähinnä sitä, että miten ne ajatukset on sinne mieleen tallentuneet. Mm. Että ne tallentuu semmoisina niin kuin tosiaan vakaina uskomuksina siitä, että tämä on totta tai asia on näin, koska silloin se luo meille sitä omaa semmoista psykologista turvallisuuden ja jatkuvuuden tunnetta, että asiat kulkee tällä tavalla ja vähentää myös sitä meidän kokemusta sitä epävarmuudesta, mitä tulevaisuudessa on.